Tervehdys! Kesä on ruohonleikkurin parasta aikaa. Mulla on tämmönen robottileikkuri. Tää onko tää 5 vai 6 kesää menossa tällä leikkurilla. Tää on pelannut hyvin. Ollut ihan kohtalaisen tyytyväinen tähän. Mutta nyt se on alkanut tekemään ihan viime aikoina semmoista, että tää alkaa aina välillä käymään, niinku tuo leikkausmoottori alkaa käymään niinku ihan täysillä kierroksilla. Tuossa leikkurissa on semmonen ominaisuus, että jos tulee korkeampaa nurtsia, eli vastus kasvaa sillä leikkaavalla terällä, niin se kiihyttää sitä moottoria, eli se kasvattaa kierroksia, että se pääsisi siitä korkeammasta nurtsista menemään. Eli sen niin kuuluukin toimia sillä lailla. Mutta nyt se on alkanut tekemään sitä, että kun se vähän lämpenee, tai ainakin kun se on ollut vartin päällä, en ole ihan varma johtuuko sitä lämpenemistä todennäköisesti, niin se alkaa ihan yhtäkkiä käymään täysillä kierroksilla. Ja se tosiaan veivaa niillä täysillä kierroksilla niin kauan, kunnes sammuttaa se ja käynnistää uudestaan tai antaa sille mojovan potkun tuohon takanurkkaan, niin sitten se joskus niin lopettaa. Ja nyt se on entistä enemmän ja entistä useammin alkanut tekemään sitä. Viime kesänä se teki muutaman kerran. Nyt se tekee melkein joka kerta. Kun on vartin leikannut, niin se sekoaa ja sitten se ei tahdo lopettaa sitä enää. Ja sitten kun se käy täysillä kierroksilla, niin siinä tietenkin akku menee paljon nopeammin kuin mitä silloin kun se leikkaa oikein. Ja sitten se sanoo vikakoodiksi, tai se vikailmoituksen antaa, että tarkista leikkauskorkeus. No, mä oon tarkistanut sen monta kertaa ja niin kuin näkyy, niin tää on kohtuutasasta ja se leikkauskorkeus on ihan oikea. Mä oon jopa nostanut sitä ylöspäin ja säätänyt sitä ylöspäin täältä ja se ei varmasti ole niin liian alhaalla. Nytkin se on 60 milliä se leikkuukorkeus, mikä on aika paljon. Eli se ei mene niin liian alhaalla, että ne terät ottaisi maahan tai muuta. Mutta siitä huolimatta se aina tekee sitä. No sitten tietenkin ensimmäisenä siinä tulee epäilystä. Täällä on jotain täällä. Ai niin, nyt se alkaa vinkkua. Laitetaanpa se pois päältä, ettei se ala sekoa. Niin tulee ensimmäinen mieleen, että näissä terissä on joku, että täällä on niin joku edessä, että se ottaa johonkin kiinni, että täällä on niin paljon ruohoa tai muuta, että nämä ei pääsisi vapaasti pyörimään. Mutta nämä pääsee vapaasti pyörimään ja vaikka täällä pikkusen on heinä, niin mikään ei ota kiinni. Ja osaisiko joku kertoa, että mikä tuota riivaa? Mä en tiedä, onko se siinä piirikortissa tai emolevyssä tai mitkä aivot ne onkaan, mitkä tuota ohjaa, että onko se vika siinä vai voisiko siihen kokeilla jotain muuta. Kun mä miettinyt, että voisiko se olla noissa leikkausmoottoreissa se vika, ja mä oon selvittänyt, niin niissä on lämpötila-anturit. Ja jos niihin tulisi joku, että ne lämpenisi liikaa, niin silloin sen pitäisi antaa niistä moottoreista herjaa, että leikkuu moottorin lämpötila liian korkea. Mutta se ei anna semmoista herjaa, se antaa ainoastaan vaan aina, että tarkistaa leikkauskorkeus. Ja siinä leikkauskorkeudessa ei ole tosiaan mitään vikkaa. Tää on näköjään vuosimallia 2015, mutta ei tää käytössä ole ollut, onko tää nyt tosiaan 6 kesä. Niin, semmonen piti vielä mainita, että sitten kun se alkaa tekemään sitä, että se käy täysillä kierroksella, niin kun antaa sille paineilmaa ja jäähyttelee sitä tai pitää jonkun puoli tuntia pois, niin että se ehtii jäähtyä. Mä epäilen, että se johtuu siitä lämpötilasta. Niin kun antaa sen jäähtyä, niin sitten se taas 10 minuuttia varttitunnin pelaa oikein. Ja sitten sen jälkeen sekoaa. Eli siitä mä oon päätellyt, että se todennäköisesti liittyy siihen lämpötilaan. Mutta mikä siellä lämpiää liikaa ja miksi se lämpiää liikaa? Kun mä oon putsannut sen hyvin, että ei pitäisi olla mitään semmoista ylimääräistä kuormaa siellä, joka lämmittää sitä. Ja vaikka ajaa vähän viileämmälläkin kelillä, niin kun nytkään ei paista aurinko, niin silti se tahtoo tehdä sitä. No niin, eli nyt se sekoaa. Eli kierrokset leikkuuterät käy täysillä. Katsotaanpa, kun se kääntyy tuossa rajalangassa. Ei vaikuta. Joskus se herkeää silloin leikkaamasta tai pyörimästä täysiä, kun se käy tuommoissa kääntynyt. Ei vaikuta mitään. Mutta sitten kun antaa tämmösen pikku pusun tänne takanurkkaan, niin nyt ne kierrokset laskee. Ja se käy taas hetken aikaa oikein. Ja nyt jos antaa sille sitten paineilmaa kompuralla tuolta vaikka puhaltelee hetken aikaa, niin se vähän aikaa menee taas oikein ja sitten se alkaa taas pyöriä lujempaa. Ja sitten jos sen antaa olla niin, että antaa vaan mennä, vaikka se tekee sitä, että se käy täysillä kierroksilla, niin hetken päästä se tekee niin, että se vettää ne kierrokset ihan tappiin. Sitten siinä on joku systeemi, joka pysäyttää ne. Nyt se teki kerran jo sillain. Ja sitten taas yrittää uudestaan.
ja sitten se taas pyssäyttää heti. Ja sitten se ei kohta pysty leikkaamaan enää ollenkaan. Eli taas se, nyt se taas yritti ja sitten se, kun se huomaa jotenkin, että se käy liian kovilla kierroksella tai jotain, niin sitten se toppaa se ja sitten se taas yrittää uudestaan ja sitä se jankuttaa niin kauan, että akku on tyhjä ja se ei käytännössä leikkaa ollenkaan noin. Eli nyt se ei suostu käymään enää sillä niin kunnolla. Se aina vaan yrittää ja yrittää. Ja jos antaa tommosen, niin kuin nytkin kun antoi pikkupusun, kun se alkoi kiihyttää, niin nyt se taas hetken käy oikein. Jos joku guru osaisi kertoa, että voiko tuolla jotain tehdä vai onko tää menetetty tapaus, niin olisin kovasti kiitollinen. Saa laittaa kommenttia, jos on asiantuntemusta ja tietoa näistä vekoottimista. On noista varaosamyyltä selvitellyt, niin se on se piirikortti maksaa jonkun, olikohan se 350 suunnilleen siihen asennus päälle. Tai ohjelmointi, itse sen pystyy kyllä asentamaan, mutta niitä pitäisi jotenkin kuulemma ohjelmoja ja siitä ne ottaa jonkun 50. Se on semmoinen 400 setti plus postikulut. Leikkuumoottori 180 kipale, niitä on 2 kappaletta. Mutta sillä, että ei viittis ihan arppamalla alkaa vaihtaa noita osia, kun se voi tulla äkkiä hintoihinsa niin koviin hintoihin, että sitten melkein ostaa uuden leikkurin sillä samalla rahalla. Mutta tässä on edelleen, vaikka tää on sen verran vanha, niin tässä on hyvä akku. Ja tää leikkaa niin ihan hyvin. Mä oon ollut siihen tyytyväinen, niin ei haluttaisi pistää tuota vielä roskiin. Jos joku osaisi kertoa, että mikä tuota riivaa, niin voisi itse kokeilla yrittää, että millä tuon saisi kuntoon. Eli hyviä asiantuntevia vinkkejä kaivataan. Nyt se oli noin, olisiko se puoli tuntia, 35 minuuttia ehkä ehtinyt leikata ennen kuin se alkoi sekoa. Ja ei sitä näköjään tullut mitään. Se aina vaan kiihytteli niin, että se sitten katkaisi sen leikkauksen kokonaan tai lopetti sen kokonaan. Että ei se tuu mitään, niin mä nyt pistin sen menemään tuonne kotiasemaan. Menkö sinne taas vähäksi aikaa levähtää, mutta olisi kiva saada tuo vielä kuntoon. Muuten ihan soiva peli. Tämmöisillä kysymyksillä tänään ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.